to think of it. Okay. Done. Wait, he... Ei se väärää kanavaa, mutta niinku... Eikä kun se olikin näin, joo. Nyt se on oikein, mun jumajari vaan. Okei. Eli siinä se miksaus kanssa. Niin. Aivan. Okei, lähdetään. No lähdetään. Sä haluat varmaan poispäin aurinnosta. Joo. Thank you.
inhottavaa, kun se reinti katkes. Se on muuten super inhottavaa. Okei, sä tiedät sun rajat sinne. Laita se kameran pois. En vielä. Otetaan, otteks sä nauha?